Eli nyt tässä puolessa tunnissa pitäisi käsitellä palvelusuunnitelmaa, päätöksentekoa, täytäntöönpanoa, muutoksenhakua. Me ei todennäköisesti ehditä kuin alkuun, mutta ei se mitään. Ja Sanna huutaa sen 5 minuuttia. Ei voida. Aikataulussa pitää pysyä. Ja taas näitä keissejä, ne oli siis noin numerot tuossa viittaa oikeusasiamiehen diarinumeroihin. Mä en ole laittanut täydellisenä, mutta noilla niitä löytyy. Osa on julkaistu ja osa ei. Taitaa olla kaikki, ainakin kertomuksessa, oikeusasiamiehen kertomuksessa. No, palvelusuunnitelma, josta mä oon pitkin vuosia puhunut, joka on se tärkein asiakirja tai yksi tärkeimmistä asiakirjoista, jos ajattelee vammaisen henkilön palveluiden järjestämistä. Ja oikeusasiamiehen ratkaisuissa on nimenomaan korostettu sitä velvollisuutta laatia se palvelusuunnitelma. Meillähän on esimerkiksi erityishuolto-ohjelmista ollut ratkaisuja ja havaittu, että erityishuolto-ohjelmia ei ole tehty. Hyvin isotkin kaupungit on jättänyt ne tekemättä. On tehnyt kehitysvammalain mukaisia päätöksiä, mutta suunnitelma tai erityishuolto-ohjelma on jätetty tekemättä. No, tässä ensimmäisessä oikeusasiamiehen ratkaisussa oli kysymys osaltaan siitä, että palvelusuunnitelma tai palvelusuunnitelmaan kuluneesta ajasta. Tässä oli hakemus tullut vireille 1.2. ja palvelusuunnitelma oli laadittu vasta loppuvuodesta 2012. Ja tässä pidettiin tätä kulunutta aikaa vammaispalvelulain ja sosiaalihuollon asiakaslain vastaisena, eli lainvastaisena menettelynä. Viitattiin siihen, että kunnan on varattava riittävät resurssit lakisääteisten tehtäviensä hoitoon. No, tässä ratkaisussa mietittiin sit myöskin, mitä sen palvelusuunnitelman tulee sisältää. Siitä on ainakin ilmettävä asiakkaan elämäntilanne, yksilölliset olosuhteet, erityistarpeet, mitä palveluja ja tukitoimia mahdollisesti on käytettävissä, sekä yksilöity kuvaus palveluiden toteutuksesta ja toteutustavasta. Eli sillä toteutustavalla saattaa olla sen yksilön kannalta erityistä merkitystä. Tässä korostettiin myöskin sitä, tässä ei ollut lätkitty päätöksiä, että palvelusuunnitelman keskeneräisyys ei estä tekemästä palvelua koskevaa päätöstä. Viitattiin myöskin siihen, että jos kysymys on kiireellisistä palveluista, niin päätökset on heti tehtävä. Todettiin palvelusuunnitelman oikeudellisesta luonteesta, että kysymys on suunnitelmasta, mutta vammaispalvelulaissa, niin kuin tiedätte, on korostettu palvelusuunnitelman merkitystä ainakin sellaisten palveluiden osalta, joissa on tai saattaa olla merkitystä vammaisen henkilön henkilökohtaisen vapauden, yksityisyyden suojan tai itsemääräämisoikeuden toteutumisen kannalta. Tällöin ikään kuin se palvelusuunnitelma, sillä on korostettu merkitys myöskin päätöksenteossa. Oikeusasiamies korosti myöskin, että palvelusuunnitelmalla on merkitystä, mikäli vammainen henkilö ja viranomainen on eri mieltä siitä, minkälaisia palveluja pitäisi järjestää tai miten niitä pitäisi toteuttaa. Ja sen takia sit palvelusuunnitelmasta täytyy ilmetä tämmöisessä erimielisyystilanteessa sekä viranomaisen näkemys että myöskin asiakkaan näkemys. Ja silloin voi siis olla kysymys palveluiden määrästä, toteuttamistavasta tai mitä palveluja ylipäätänsä on järjestettävissä tai tulisi järjestää. No, vähän hypitään, mutta palvelusuunnitelmaan liittyy. Eli tuossa toi henkilökohtaisen avun järjestäminen ostopalveluna ja palvelusuunnitelmalla,
siinä oikeusasiamies korosti, että ensinnäkin, että vammaisella henkilöllä tulee olla mahdollisimman pitkälti mahdollisuus päättää henkilökohtaisen avun sisällöstä itsenäisesti, myös ostopalvelutilanteissa. Ja tämä ajatus tai tämä ikään kuin reunaehto edellyttää, että ostopalvelutilanteessa, yksittäisessä ostopalvelutilanteessa, vaikeavammaisen henkilön näkemykset, elämäntilanne ja vammasta tai sairaudesta palveluun vaikuttavat seikat ja avuntarpeet voitaisiin ottaa huomioon kunnan ja yksityisen palveluntuottajan välisessä sopimuksessa. Toki viranomaisen harkinnassa on se, miten ja missä laajuudessa nämä seikat vaikuttavat siihen solmittavaan ostopalvelusopimukseen. Kunnan tehtävä on myöskin valvoa ostopalvelujen laatua ja niiden toteuttamista. Ja aika useissa kantelussa, mitä meille on tullut, niin se ostopalvelujen valvonta on jätetty yksittäisen asiakkaan tehtäväksi. Viranomainen ikään kuin pesee kätensä ja toteaa, tai ei totea mitään, vaan katsoo, että asiakkaan tulee reagoida, mikäli siellä tapahtuu jotain virheellisyyksiä siinä palveluiden järjestämisessä. Tämä ei koske yksinomaan vammaispalveluja, vaan sellainen tyypillinen esimerkki on vanhuksille järjestettävät siivouspalvelut, joissa kunta ostaa yksityiseltä palveluntuottajalta näitä palveluja, ja sen jälkeen tämä vanhus asioi itse tämän yksityisen palveluntuottajan kanssa. Ja kun palveluntuottaja jättää tulematta tai tulee milloin tulee tai se laatu on mitä tahansa, niin nämä vanhukset ei osaa tai ei ymmärrä sitä, että valvontavelvollisuus kuuluu sille ostajalle. Ja siis samanlainen tilanne on vammaispalveluissa, mutta ehkä niin kuin räikeimmillään se on vanhustenhuollossa nykyään. Satuin käymään omien vanhempien luona ja ne sanoivat, että tänne pitäisi tulla siivoja, mutta ei se viime viikolla käynyt eikä viime viikollakaan. Mä sanoin, että no, voisitko soittaa sinne äidilleni, sinne niin kuin sosiaalitoimeen, mistä nämä olikin nämä palvelut saatu. Ja no eihän, mutta mun pitää se tietysti hoitaa, mutta kysymys on siitä, että ihmiset ei tiedä, mikä kuuluu kenellekin. No, ostopalveluihin liittyy myöskin mun mielestä aika hyvä oikeusasiamiehen ratkaisu, jossa oli kysymys puhelinasioimisesta tai päivittäisestä puhelinasioimisesta. Tämä vaikeavammainen henkilö tarvitsi henkilökohtaista apua selviytyäkseen puhelinasioinnissa. Hän ei itse pystynyt käyttämään puhelinta ja hän tarvitsi siihen apua. Siis hän pystyi käyttämään puhelinta, mutta hän ei pystynyt puhumaan puhelimessa. Henkilö puhui muuten, mutta hänellä oli selkeä sairaudesta johtuva este, että hän ei voinut kommunikoida ihmisten kanssa, ainakaan tuolla tavoin. Ja siinä oikeusasiamies totesi, että ostopalvelutilanteessa on kiinnitettävä erityistä huomiota siihen, mitä palvelusuunnitelmassa on kirjattu avun tarpeesta ja millä tavoin vammaisen henkilön oikeus päättää ja määrätä tehtävistä työsuoritteista voidaan mahdollisimman hyvin toteuttaa ja turvata. Ja sitten tässä todettiin, että tällaisessa tilanteessa, siinä oli siis yksityinen palveluntuottaja, ja siinä yksityisen palveluntuottajan palveluksessa oleva henkilö oli kieltäytynyt soittamasta tämän vaikeavammaisen henkilön haluamaa puhelua. Ja siinä todettiin, että henkilökohtaiselle avustajalle ei tällaisessa tilanteessa, mikä tässä nyt oli syntynyt, kuulu sen arviointi, onko joku puhelu tarpeeton tai välttämätön, vaan se on tämän ihmisen itse arvioitava.
Ja sitten vielä todettiin varmuuden vuoksi, että henkilökohtaisella avustajalla tai muulla avustavalla henkilöllä, tässä oli yksityisen palveluntuottajan palveluksessa oleva henkilö, ja viitattiin tällä muulla avustavalla henkilöllä näihin, on mahdollisuus kieltäytyä sellaisista työtehtävistä, jotka ovat hyvän tavan vastaisia. Mutta se on ihan eri asia. No sitten oikeusasiamiehen ratkaisu, jossa oli kysymys palvelusuunnitelman laatimisesta. Ja tässä tapauksessa palvelusuunnitelman laatiminen oli kestänyt yli vuoden. Ja siinä korostettiin, että palvelusuunnitelma on laadittava ilman aiheetonta viivästystä. Ja mikäli tämä asiakas itse ei pysty sairauden tai henkisen toimintakyvyn vajavuuden tai muun vastaavan syyn vuoksi osallistumaan sosiaalihuoltonsa liittyvien toimenpiteiden suunnitteluun ja toteuttamiseen, niin tällöin palvelusuunnitelma tulisi laatia yhteistyössä asiakkaan laillisen edustajan, tai jos sitä ei ole, niin kuin yleensä ei ole, asiakkaan hänen omaisensa tai muun läheisensä kanssa. Eli viittaus sieltä asiakaslain, onko se nyt 9 pykälästä. Ongelmana tässä tilanteessa kuitenkin, jota tässä ratkaisussa ei ole mietitty, mutta mä oon itse sitä miettinyt, niin ongelma syntyy siinä, että mitä tietoja tällaiselle sosiaalihuollon asiakaslain tarkoittamalle omaiselle tai läheiselle voidaan antaa. Jotta tämmöinen omainen tai läheinen voi osallistua tämän henkilön, joka ei itse pysty päättämään asioistaan, hänen palvelujensa suunnitteluun ja toteuttamiseen, niin se merkitsee, että hänelle on annettava salassa pidettäviä tietoja tarvittavassa määrin, jotta hän pystyy muodostamaan tämän käsityksensä. Mutta laissa ei ole minkäänlaista säännöstä siitä, että tältä osin, että tällä henkilöllä, joka osallistuu nyt tähän palveluiden suunnitteluun, olisi oikeus saada. Vaan se tiedon luovutus tapahtuu silloin sen sosiaalihuollon asiakaslain 17 pykälän perusteella ja viranomaisen harkinnassa. Meillä oli ratkaisu, jota minulla ei ole tässä, mutta sitten on juristit luonut tämmöisen asiainhuolto niin kuin konstruktio, jossa on katsottu, että henkilö joissain tilanteissa voi edustaa ilman valtuutusta henkilöä, jos hän on esimerkiksi hoitanut tämmöistä henkilöä pitkän aikaa, niin hän voi tehdä oikeustoimia, esimerkiksi valituksia, hakemuksia tai valituksia tämän henkilön puolesta. Mutta sanotaan, että sosiaalihuollon asiakaslaissa on puute se, että siellä ei ole säädetty tämmöisen omaisen tai läheisen, joka osallistuu, sanotaan vaikka omaisensa hoitoon ja huolenpitoon, sen järjestämiseen ja toteuttamiseen, ei ole säännelty tietojensaantioikeutta. IMO-lain puolella siellä on huomioitu nämä omaiset ja läheiset sillä tavoin, että heistä tulee tietyissä tilanteissa asianosaisia, mutta nyt ei ole kysymys siitä. Mutta kaiken kaikkiaan hyvä ratkaisu toi oikeusasiamiehen ratkaisu. No sitten meillä oli aika mielenkiintoinen ratkaisu. Siinä oli näkövammainen henkilö ja tämä näkövammainen henkilö kanteli siitä, että häntä koskeva palvelusuunnitelma oli laadittu käsin ja hän ei pystynyt tästä syystä näkövammastaan johtuen palvelusuunnitelmaa itse lukemaan. Kunta vetosi siihen, että heillä ei ole tämmöistä sähköistä mobiilijärjestelmää ja he ei voi kirjoittaa muuta kuin käsin. Tässä ratkaisussa iso kunta lähellä Hoon kaupunkia, mutta ei ole Hoon kaupunki siis, mutta lähellä tässä. Mutta en kerro, millä kirjaimella alkaa, koska ehkä voi sitten arvata siitä.
Tässä sitten oikeusasiamiehen sijainen otti ensimmäistä kertaa kantaa siihen, että viittasi, että meillä on YK-vammaissoppari tullut voimaan, jossa on säädetty kohtuullisista mukautuksista. Viittasi myöskin vammaissopparin 9 artiklaan, jossa on määräykset esteettömyydestä ja saavutettavuudesta. Ja tässä ratkaisussa todettiin, että näkö- ja kuulovammaisilla, puhevammaisilla henkilöille tulee taata yhdenvertainen oikeus tiedonsaantiin ja asiointiin. Viitattiin yhdenvertaisuuslain 15 pykälään, jossa on säädetty yhdenvertaisuuslain tarkoittamista kohtuullisista mukautuksista. Kohtuullisilla mukautuksilla ihan lyhkäisesti, ei mennä siihen ollenkaan tässä ajassa, tarkoitetaan yksittäistapauksessa toteutettavia tarpeellisia ja asianmukaisia muutoksia tai muita järjestelyjä, jotka ei kohtuuttomasti rasita viranomaista ja joilla varmistetaan vammaisten henkilöiden mahdollisuus käyttää ihmisoikeuksia tai heille kuuluvia palveluja. Sen jälkeen viitattiin apulaisoikeusasiamiehen sijainen totesi ratkaisussaan, että palvelusuunnitelman yhtenä tarkoituksena on edistää ja myötävaikuttaa vammaisen henkilön palvelujen suunnitteluun ja niiden toteuttamiseen. Ja palvelusuunnitelma on laadittava yhteistyössä asiakkaan kanssa. Sosiaalihuollon asiakkaalle riippumatta siitä, onko hän näkövammainen vai ei, on oikeus saada tieto, mitä palvelusuunnitelmaan on häntä koskien kirjattu. Ja johtopäätöksenä oikeusasiamies tai apulaisoikeusasiamies sijainen lähti siitä, että palvelusuunnitelma ja asiakasta koskevat merkitykselliset asiakirjat on annettava tarvittaessa tiedoksi asiakkaalle hänelle ymmärrettävällä ja saavutettavalla tavalla. Ja jo senkin takia, että tällaisella menettelyllä toteutetaan siellä asiakaslain 8 pykälässä säädettyä asiakkaan osallistumisoikeutta palvelujensa suunnitteluun ja niiden toimeenpanoon. No, oikeusasiamies esitti hyvin käytännönläheisen ratkaisun. Katsoi, että tähän olisi ollut jo ilman tätä YK-vammaissoppariakin ratkaistavissa, mutta se antoi hyvän niin kuin lisäpotkun tähän. Ja siinä todettiin, että asiakkaan oikeuksia paremmin toteuttava tapa olisi kirjoittaa, tai siinä todettiin näin, että selvityksessä mainittu tietotekninen peruste, mobiilikäytön toimimattomuus, ei ole mitenkään ylittämätön jo ennen kaavailtuja muutoksia, kunta oli tekemässä ohjelmistomuutoksia. Ja totesi, että hankkikaa kannettava tietokone, joka maksaa 200 €. Tapio, nyt ei olisi 5 minuuttia. 5 minuuttia? Me ollaan alussa vasta. Joo, mä tiedän, joo. Joo, mutta 5 minuuttia. Aha. No. No, otetaan ihan lyhkäisesti tuo päätökseen tekee kuluva aika. Siis vammaispalvelulaissa on 3 kuukauden aika. Ja se aika ei tarkoita sitä, että viranhaltija voi makuuttaa sitä hakemusta sen 3 kuukautta, vaan asia on ratkaistava heti, kun se on ratkaisukypsä. Ja näissä aika usein ratkaisuissa on todettu, että viranomaisen on asetettava nämä hakemukset kiireellisyysjonoon. Eli ei läjäperiaatteella ratkaista, vaan on katsottava, minkälaisesta asiasta on kysymys ja kuka on vireille saattanut. Eli siellä hakemukset myöskin kilpailee toisiaan vasten. No, tässä oli, jätetään noista nyt 5 ratkaisua käymättä, oli tämmöinen ratkaisukypsä asia. Tässä oli hakemus, joka koski sellaisia apuvälineitä, joiden tarve oli kirjattu kantelijaa koskevaan palvelusuunnitelmaan ja jotka oli hänelle aikaisemmin jo myönnetty.
nämä laitteet, mitä tämä vaikeavammainen henkilö tarvitsi päivitystä. Eli nämä laitteet oli tullut tiensä loppuun ja kysymys oli pelkästään uuden samanlaisen laitteen hankkimisesta. Ja päätöstä ei tehty heti, vaan viranhaltija oli laittanut sen työjonoon sillä tavoin, että hakemusta ei heti käsitelty. Ja tässä todettiin, että viranomaisen tulisi asettaa kiireellisyysjärjestyksessä käsiteltäviin asioihin ikään kuin jonkinlainen etusijajärjestys näille hakemuksille. Ainakin silloin, jos näillä on erityistä merkitystä hakijan jokapäiväisen elämän kannalta. Ja siinä todettiin, että kun asia on ratkaisukypsä, se ei vaadi mitään selvitystä, sen voi heti ratkaista, niin tämä 3 kuukauden aika ei ole se aika, jonka kuluessa tai joka on annettu viranomaiselle tähän ratkaisuun, vaan tällaisessa tilanteessa se asia on ratkaistava heti. Ja se ei todellakaan vaatinut tässä tapauksessa mitään muuta kuin myönteisen päätöksen tekemistä. Jos viranomainen olisi harkinnut, että tässä on muuttuneita olosuhteita ja muita, jotka edellyttää erityistä harkintaa, niin tilanne tietysti muuttuu. Mutta siinä kunta myös, että tässä ei ole mitään erikoista, että se päätös olisi voitu todella tehdä heti. Mutta viittasi, että heillä on 3 kuukautta aikaa tehdä tämä päätös. Näinhän se ei ihan ole. Ehkä kuitenkin, mitä mä pidän tärkeänä, jätetään muita, ei me mennä siihen täytäntöönpanoon nyt. Oikeastaan vaan näiden päätösten tekemiseen. Tässä oli yhdessä kantelussa, tästä asiasta ei edes kanneltu, ja siellä oli sitten kantelija laittanut liitteen asumispalveluista. Ja sitten mä aloin lukemaan sitä päätöstä ja mä en ymmärtänyt sanaakaan siitä päätöksestä. En kerta kaikkiaan mitään. Ja mä ajattelin, että miten, tässä oli iäkkäästä henkilöstä kysymys, miten tämä henkilö pystyy niin kuin arvioimaan tätä päätöstä. Tästä päätöksestä ei ilmennyt, mitä kantelijan hoitoon ja tukipalveluihin sisältyi, ei aavistustakaan, ei sitä sanattu. Laskutettiinko mahdollisesti käyttämättömistä palveluista, tämä palveluasumisessa, miten perittävä vuokra oli huomioitu asiakasmaksussa, ei ilmennyt. Mistä eristä laskutettava hoitomaksu koostui ja millä perusteella lopulliseen asiakasmaksuun oli päädytty. Päätökseen sisältyi myöskin tämmöinen mystinen laskukaava, jonka merkitys sisältö oli erittäin vaikea ymmärtää, ainakin mulle. Ja jos se oli mulle, niin veikkaisin, että se oli kaikille muillekin. Mä en väitä, että mä oon mitenkään niin kuin normaali ja älykkään pitää muuta. Ihan normaali ihminen. Mutta ja siinä sitten kunta ilmoitti, että he muuttaa, he tekee tästä lähtien selviä päätöksiä, mutta siinä todettiin näin, että päätösten perusteluvelvollisuuden tarkoituksena on ensinnäkin varmistaa se, että asianosainen saa tiedon päätöksen lopputuloksesta ja myös sen perusteista. Ja ainoastaan niin kuin näistä perusteista voidaan jälkikäteen arvioida sitä päätösten oikeellisuutta. Ja perusteluilla on myös merkitystä siihen nähden, että asiakas voi arvioida, että onko hänellä tarvetta myös muutoksen hakuun. Perusteluiden avulla voidaan myös kiinnittää, että miten se viranomainen on ratkaissut maksuasian tai jonkun muun asian. Ja ikään kuin näiden perusteella asiakas miettii, että kannattaako mun lähteä hakemaan muutosta tähän. Eli näillä on erityinen merkitys näiden muutoksenhakukeinojen käyttämiseen. Erityinen merkitys sille, että ihminen pääsee oikeuksiinsa. Sen lisäksi tietysti nämä ratkaisujen hyvät perustelut lisää asiakkaan luottamusta ylipäätänsä viranomaisen ratkaisujen sisältöön.
Sitten tässä vielä todettiin, että hyvään hallintoon kuuluu se, että nämä vakiolomakkeet, tämä oli vakiolomaketekstiä, tai tiedot, että on selkeitä ja täsmällisiä. Ne eivät siis saa johtaa etuuksien menetyksiin tai oikeusturvan kavennuksiin, niin kuin tässä selkeästi tapahtuu. Sen takia, että näiden lomakkeiden tai vakiotekstien tulkinnassa syntyy väärinkäsityksiä tai epätietoisuutta. Nyt vielä, jos on kysymys maksuista, niin siellä erityisen korostettu on mun mielestä se, että maksupäätökset perustellaan huolellisesti. Sen takia, että jos sä viet maksupäätöksen hallinto-oikeuteen, niin sinne tulee oikeudenkäyntimaksu. Se ei olekaan maksutonta. Eli riski voittaa tai sanotaan riski hävitä, se juttu on iso. Ja silloin näillä perusteluilla on erityinen merkitys sen arvioimisessa, kannattaako mun lähteä riitelemään tässä. Mulla jäi siis noin 60% nyt esittämättä. Mutta annetussa ajassa pysytään ja mä menen juomaan ansaitut kahvit tuossa. Ja ihan kohta pääset juomaan ne kahvit, jaksat sä vielä muutaman minuutin okay. Odottaa. Okei.